Ruotsalainen musiikki menestyy hyvin Suomessa. Lukuisat yhtyeet ja artistit ovat myyneet meillä kultaa. Lisäksi ruotsalaisia yhtyeitä konsertoi Suomessa harva se viikko. Tässä soittaa ruotsalainen Weeping Willows, joka tekee kuukauden kuluttua 3 konsertin kiertueen Suomessa. Yhtyeen levyjä on myyty meillä jo yli 5000 kappaletta, ja huhtikuussa heidät nähdään niin Helsingissä, Turussa kuin Tampereella. Många finska band sjunger på finska. Och då går då är det ingen som förstår i Sverige så. Men det här kan man sjunga på svenska också. För en ganska stor publik i alla fall. Ja suuria yleisöjä ovat ruotsalaiset täällä keränneetkin. Roxetten Bär Gessle konsertoi viime syyskuussa loppuun myydylle katsomolle Helsingissä. Thomas Ledin, Lisa Nilsson, Helicopters, Kent, The Guardians, listaa voisi jatkaa pitkään. Yhtä lailla on täysiä katsomoita kerännyt Bo Kaspers Orkester, jonka levymyynti on ylittänyt Suomessa jo platinarajan. Sverige var först av de skandinaviska länderna att nå lite större framgångar. Men nu känns det tvärtom väldigt lika egentligen. Inte så att det är klart, man har inte så många finska band i Sverige, men man har ändå talat om. För 15 år sedan visste inte jag någonting om. Ja, Emma Numminen har vi alltid haft i Sverige på något sätt. Nyt onkin tilanne todella muuttumassa ja suomalainen musiikki on nousemassa suosioon Ruotsissa. Yksi eniten myydyistä on Rasmus, jonka uusin levy on ylittänyt Ruotsissa 30 000 kappaleen kultarajan. Rasmus är jättestora, men det borde vara Topi Sorsakoski som är stor i Sverige med Agat. Det är de som borde vara stora. Eller jag ska säga ingenting emot Rasmus, det är inget sånt.